Radio Suomi Popin aamu. Se voit olla sinä, joka matkustelet. Nettiarpa.net. Ja nyt se on sitten käynnissä meidän perjantaiseen tyyliin matkalahjakortin arvontaa. Hyvät naiset ja herrat, tämän arvonnan voitte katsoa myös suorana radiosuomipop.fi-sivuilla olevasta netti-tvstä. Se tulee suorana lähetyksenä. Homma etenee niin, että... Tämä on yhtä tulemisen juhlaa, varsinkin Eskolle. Jepa. Meillä on paikan päällä täällä siis kuvan kaunis Miss Fortuna ja hän suorittaa arvonnan. Homma menee niin, että olet voinut käydä ilmoittautumassa ja voit tämänkin perjantain jälkeen käydä ilmoittautumassa osoitteessa nettiarpa.net. Arvontaan. Ja sieltä arvotaan aina 10 nimeä esiarvontaan. Ja nyt sitten Miss Fortunalla on täällä 1-10 pallot. Ja sitten siellä on myös yksi pallo, jossa lukee E ja yksi pallo, jossa lukee J. Ja kun me arvotaan pallot, jos tulee numero, niin se numero voittaa tuon palkinnon. Jos tulee E, niin Esko saa pusun. Jos tulee J, niin Janne saa pusun. Ja sitten näiden jälkeen tehdään arvontaa niin kauan, kunnes tulee yksi numero esiin. Okei, onko säännöt selvät? Onko pallot kädessä? Ei ole. Kori on tässä. Onko sulla pallot kädessä? Ei ole vielä, mutta kohta on nyt. Kori heiluu ja tärisee ja Miss Fortuna. Näyttäkää ekana, että ne pallot on siellä korissa. Johonkin kameraa vaikka sinne. Puhu mikkiin, se kamera ei muuten kuva. Minä puhun mikkiin. Kori on tässä, pallot on tässä ja Miss Fortuna, ole hyvä. Nosta E, please. Nosta E, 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 E. Ja sieltä tulee numero 10. Numero 10. Numero 10. Ja nyt meillä on täällä suljettu kirjekuori, jonka tässä parhaillaan avaan. Numero 10. Näin. Ja kirjekuoresta otetaan nyt 10 esiarvottua nimeä. Täällä on lista. Eli nettiarpa.net-sivulla arvontaan osallistuneita käynyt. Ja numero 10 on Veera Hakala. Veera Hakala! Hyvä Veera! 3000 euron matkalahjakortti. Mihin päin Veera, missä päin Veera asuu? Tässä ei sanota muuta kuin postinumero 33720. Ja aha, se löytyy tämän toisesta paperista. Täällä on 32 paperia. Täältä löytyy mutta sitten nimi. Veera Hakala voitti 3000 euron Tampereelta. Tampere, me soitetaan Veera Hakalalle aivan hetken kuluttua, mutta tiedätkö mitä Veera? Se on sillä lailla, että sä voit lähteä Bahamalle, Miamiin, sä voit lähteä Riihimäelle, Dubaiin, minne tahansa. 3000 eurolla matkustat luksusloman itseksesi tai erittäin laadukkaan loman vaikkapa sitten puolisosi kanssa. Niin. Ja Miss Hawaii lähdetkö sinä tänään erikäisille? Mulla oli semmoinen juttu, että mä voisin, jos joku ihana ihminen voittaa täältä matkan ja haluaisi matka seuraa, niin mä voin lähteä mukaan. Wow. Et ihan koko Suomea vaan. Wow. Terveisiä. Nyt kaikki äijät osoitteeseen nettiarpa.net. Ensi perjantaina arvotaan taas 3000 euroa. Miss Fortuna, mä oon tänään menossa Tuusulaan. Lähdetkö messiin? Onko siellä lämmin? Lämpimämmin kuin täällä. Takaa. No sit mä lähden. Sekunnes. Katsotaan. Vastataanko siellä Tampereella? Katsotaan. Veera, paljon onnea. Sä olet voittanut 3000 euron arvoisen matkalahjakortin. Ihan katsotta. Kyllä. Tiedätkö, mistä me soitetaan sulle? No en. Radio Suomi Pop. Täällä on Esko Eerikäinen, Janne Kate ja hyvää huomenta. No hyvää huomenta. No niin, sä oot käynyt osallistumassa nettiarpa.netissä arvontaan, matkalahjakortin arvontaa. Tiesitkö sä sitä? No, minnekäs mä oon menossa? No sä saat, sä saat itse ihan päättää. Itse päättää. 3000 euroa sulla on käytettävissä. Aivan mahtavaa. Sä pääset sillä Havaille, Bahamalle, Fitsin saarille. Riihimäelle. Monta kertaa. Sä voit tehdä. Sitten se Riihimäen jäätä väliin, mutta se Havai kuulosti ihan hyvältä. 3000 okay. euroa. Onko sulla niinku nyt ollut kaukainen haave lähteä jonnekin ulkomaille? No aika kauan on ollut jo haave lähteä ulkomaille. Minne sä ajattelit lähteä? 3000 euroa sillä saa aikamoisen matkan. Ecuador kuulostaisi aika hyvältä. Wow. Ecuador, Etelä-Amerikkaa, kyllä. Juu. Ihan sikamakeeta. Radio Suomi Popin aamu. Radio Suomi Popin aamussa mukana. Nettiarpa.net. Se voit olla sinä, joka matkustelet. Nettiarpa.net.